Heitä Kirsi skeittirampista. Alright. Se syy, miksi me alun perin alettiin kuvaamaan tätä sarjaa, on se, että me halutaan testata, miten hyvin nämä meidän nanosuojat ja suojakuoret oikeasti kestää. Hulluimmat ideat, mitä te pistätte, niin menee ehdottomasti testiin. Ja nyt on vuorossa Kirsi vs. Skeittiramppi. Sori Kirsi oikeesti. Okei. Hän hymyilee vieläkin. Okei. Oh no. Kirsi on saanut nyt vähän jälkeä. Otetaan nämä suojakuoret pois ja katsotaan, että mitä täältä alta löytyy. Voi. Tällä kertaa suojakuoret eivät pelastaneet Kirsin takalasia. Etupuoli on hyvinkin ehjä. Näin pääsi nyt käymään. Meidän täytyy nyt varmaan laittaa Kirsi kuntoon ennen seuraavaa testiä, joten kommentoi, että mitä tehdään seuraavaksi.